ensimmäisen kierroksen veroisen hypyn, jotta mieli tämänkin kilpailun voittaa. Näin Thomas Morgenstern 135 metriä ensimmäisellä kierroksella, joten kyllähän siellä pohjalla Morkilla jonkin verran no mutta 130 vaaditaan. Kyllä, 130 vaaditaan ja Happonen on voitossa kiinni. Sieltä tulee Morgenstern. Voidaanko Morgenstern lyödä, kun Ahonen ei ole paikalla? Ei voida, ei millään voida. Miten voi olla mahdollista, että tämä kaveri on näin ylivoimainen? Huonolle ei Happonen häviä tätä voittokamppailua. Näin se on pakko todeta. Morgenstern on ihan ylivertaisessa vireessä. 139 metriä ja lainatakseni Matti Nykästä, tästä asiasta ei tarvitse enää keskustella. Mutta käsittämätön hyppy. Katsokaapa mitä tapahtuu heti ponnistuksen jälkeen. Molemmat sukset vähän pakenee aika rajustikin hyppäen vartalon alta pois. Sitä en osaa kertoa oikein mistä tämä johtuu. Ponnistus näyttää aivan hyvältä, mutta tässä nähdään kuinka voimakas liike. Näytti jo siltä, että Morki ei tule tällä hypyllä juuri mihinkään, mutta en keksi mitään muuta selitystä kuin valtaisan itseluottamuksen, että kaikesta huolimatta pystyy rakentamaan noin huikean hypyn ja Janne Happonen teki kyllä miehen työn ja yritti lyödä luuta kurkkuun tälle miehelle, mutta minkäs teet? Ei voi mitään. Morgenstern 135 metriä ensimmäisellä, toisella 139 metriä. Ihan kiistaton kärkimies ja ero Janne Ahoseen, joka Sapporossa